No niin, tervetuloa katsomaan, mitä kaikkia suomalaiseen mökkipihaan voi istuttaa muutakin kuin kuusia ja mäntyjä. Tässä videossa muutamia esimerkkejä meidän mökiltä Sauvossa. Ensimmäisenä jumalten puu, kasvanut nyt yhden talven, ollut täällä ja oikein hyvin talvehtinut ja vuosikasvua yli metri on nyt tässä vaiheessa, eli heinäkuun alkupuolella. Ja niin tässä on valtavan pitkät lehdet ja hyvin erikoinen haju, voidaan sanoa myös. Amurin korkkipuu on ollut myös nyt yhden talven. Tämä on pieni taimi, joka on muistaakseni ostettu Ruissalon kasvitieteellisestä ja hyvin on talvehtinut ja kasvanut. Sitten magnolioita on aika paljon. Tässä on esimerkkinä magnolia Susan. Kukkien jälkeen tulee tuommoiset kivat pienet hedelmät. Ja tässä on sitten meidän pihan erikoisuutena on näitä sateenvarjomagnolioita, eli meillä on niitä useampi täällä. Tässä on pieni taimi ja sitten meillä on yksi isompi semmoinen lähes 2-metrinen taimi. Ja tässä on valtavat lehdet. Tässä on kasvihuone. Kasvihuoneessa niin on lähinnä viiniköynnöksiä. Keskellä on pieni viikunapuu, Bornholm-lajiketta, joka on oikein hyvin ilman mitään talvisuojia kylmässä kasvihuoneessa talvehtinut. Ja pihalla sitten on vähän tämmöisiä niin kuin keskieurooppalaisia pensaita meillä, eli on laakerikirsikkaa, muutama lajiketta. Tässä on Etna. Etnassa on tämmöiset isot lehdet. Ja on hyvin, hyvin kasvanut ja talvehtinut ilman suojia myös. Tässä on sitten pirunkeppi, eli niin sanottu piikkiaralia, jossa on tämmöiset isot, vähän niin kuin ruusukasvin tyyppiset lehdet. Muratteja löytyy paljon eri lajikkeita. Tässä on vanha saksalainen lajike Wörner, joka on löydetty Remscheidista vuonna 1945 erään kirkon seinustalta, ja sitä on tänne istutettu moneen paikkaan. Sitten meillä on tämmöinen pieni japanilaistyylinen puutarha. Siellä kasvaa bambuja muun muassa ja sitten on koristeheiniä ja tämmöisiä vähän niin kuin aasialaisen tyyppisiä kasveja. Aika paljon myös on Itä-Kiinasta meillä kasveja pihalla, mutta tämä bambu on tämän näköinen. Tämä on nyt ollut tässä yhden talven ja oikein bambuhan on ikivihreä, eikö se ole hyvin, hyvin talvehtinut. Sitten tässä on samettisumakki, eli saksaksi niin sanottu Essigbaum, eli etikkapuu. Ja se on ollut 2 talvea. Sitten kuningaspihta, joka on tämmöinen pohjoisamerikkalainen havupuu, jalopihta, hyvin, hyvin pienenä pysyy Suomessa, mutta kauniit neulaset. Sitten näitä kaktuksia löytyy useita lajikkeita. Tässä on opuntia kaktuksesta rutilans ja tässä löytyy sitten muita, tässä on muistaakseni makrorisa taitaa olla tämä kaktus. Ja tässä on muun muassa fragilista löytyy ja nämä on semmoisia kukkivia pieniä kaktuksia, jotka on talven kestäviä Suomessakin hyvin, hyvin peiteltynä. Mustaselja on hyvin pieni meillä, se on paleltunut täysin 2 kertaa, mutta se on kasvanut juuresta uudestaan. Tässä on sitten tämmöinen erikoisuus kuin hakuropaju. Hakuropajuhan on tämmöinen Japanista oleva paju, joka on tämmöiseen varteen vartettu ja on tämmöinen pyöreä, tulee hyvin tuuheeksi. Tämä pitäisi tietysti leikata jonkun verran, että se innostus kasvamaan. Nyt on leikattu vähän sen, mutta ei ole vielä ihan tuuheeksi tullut. Ja tässä on lehtien kärjet on valkoiset nuorena ja sitten ne pikkuhiljaa siitä muuttuu vihreiksi. Se on tämmöinen erikoisuus tässä kasvissa. Ja ihan kiva, lämpimän paikan ansaitsee puutarhassa tämmöinen näyttävä pikkupuu. Sitten kinko, eli neidonhiuspuuhan on tämmöinen elävä fossiili, miljoonia vuosia vanha kasvi, joka on ollut hyvin samannäköinen jo ihan aikoja sitten. Siinä on kauniit lehdet, kasvaa ihan hyvin täälläkin, mutta vähän talven arka. Ja toinen talvenarka on tulppaanipuu, joka on kyllä meillä hyvin kasvanut. Se on nyt ollut 2 talvea ja kasvaa hyvin. Sitten loppuu vielä vähän palmuja. Tässä on jukka filamentosa, kuitupalmukunto, hapsijukka. Ja hapsijukka meillä on 2 eri kohtaa, että vähän tämmöisiä kuin kivikko paikassa. Ja sitten nyt on kokeilussa sitten kuitupalmu, eli Trachycarpus fortunei, joka on tämmöinen kylmän kestävä palmu. Yleensä kestävät vähintään 15 asteen pakkaset ulkona, jopa 23-28 asteen pakkasia on kuvattu kestävän. Tämä on nyt kokeilussa meillä ja tarkoitus suojata hyvin tulevalle talvelle ja katsotaan, miten Sauvossa menestyy. Kiitos.